sä oot palvellut hyvin. 20 000 kilometriä takana. Hyviä muistoja, hyviä matkoja. Aina toimit, veit aina sinne minne pitikin. Teit sen, mihin sinut hankittiin. Olet pelannut hyvin ja loistavasti. Mikrocar, mä oon ylpeä siitä, että sä oot toiminut hyvin. Kiitos näistä vuosista, hetkistä, muistoista ja kaikesta, mitä mä oon saanut kokea sun ratissa. Kiitos oikein paljon. Tervehdys taas. Tässä olisi mun oma auto. Joo, elikkäs tämmönen auto tuli sitten hankittua. Merkki on Volkswagen Coupe. Vuosimalli on 2014. Ja minkä takia mä valitsin juuri tämän auton on se, että mulla oli muutamia tiettyjä kriteereitä, mitä mä autolta vaadin. Ja se oli se, että tää on taloudellinen auto. Mä en itse tarvitse mitään suuria tiloja, joten mulle riittää tällainen hyvä pikkuauto. Sitten sen lisäksi on ihan mukava, että kaveritkin mahtuu kyytiin, niin tähän mahtuu 4 ihmistä ihan mukavasti tänne sisälle. Ja sitten vielä kun on vähän mukavuusvarusteita ulkoaikapaikalla, niin sehän on sitten siinä. Ja ajettavuuskin on hyvä. Niin ne oli ne muutamat kriteerit, mitä mä niinku auto valitsiessani otin huomioon. Ja tää oli nyt sitten kaikkein lähimpänä niitä. Ja voin sanoa kyllä, että olen onnistunut kyllä valitessani. Sitten ehkä vähän tästä, että autohan ei ole suomalainen alun perin. Sehän on tullut Saksasta, koska tätä mallia, erikoismallia ei myydä Suomessa kolmiovisena. Ja sitten moottori ja 75 hevosvoimainen 1000-kuutioinen bensakone. Ja se on todella hyvä kone, pirteä ja hyvin hiljainen kolmisylinterinen. Tykkää kovasti. Ja ylipäänsä niin kaikki tää yleinen taso tässä autossa on tosi hyvin kohdallaan. No niin, nyt ollaan täällä auton sisäpuolella ja katsellaan vähän näitä sisätiloja ja kojelautoja ja niin edespäin, näitä penkkejä, mitä kaikkea täältä oikein löytyykään. Ihan normaalilta autoltahan tämä sisältä näyttää vähän. Kojelautaa on veritetty auton ulkovärin mukaisesti ovipaneeleita pikkasen ja tämmöisiä pieniä, hienoja yksityiskohtia näkyy ratissa vaihdekepissä. Ja joista mä tykkään kovasti. Ne mun mielestä sopii tähän autoon hirveän hyvin ja ne on hirveän hyvin suunniteltu ja ajateltu. Sitten tavallaan tähän autoon kuuluu myöskin tietenkin vakiovarustena kaikki tämmöiset perinteiset, että on sähköikkunat ja keskuslukitus ja ilmastointi ja ohjaustehosti ja turvallisuus ja mukavuusvarusteet toisin sanoen kohdillaan. Ja tämmönen monitoiminavigaattori, missä sitten esimerkiksi voit hoitaa puhelut, voit soittaa Spotify-soittolista ja navigoida. Siellä näkyy auton tiedot, keskikulutukset ynnä muut, bla. Niitä mä voin näyttää sitten vähän myöhemmin lisää. Ja sisätiloihin olen oikein tyytyväinen. Ja kuten äsken sanoin noista takapenkeistä, niin kaverit ovat kehuneet, että siellä takapenkillä on yllättävän hyvät ja mukavat tilat siihen nähden, mikä kokoinen tämä auto on. Ja vielä tummennetut taka-asit lisäävät vaan mukavuutta. Että olen oikein tyytyväinen tähän, että tämmönen valinta tuli tehtyä. Mielestäni tämä on hyvä auto ja kuultaakin vähän. Kyllä se kelpaa. Okei, ja sitten vielä äänentoisto. Eli tässä autosta löytyy hyväksi huomatut Fenderin kaiuttimet, jotka on mun mielestä todella hyvät ja äänentoistokin on todella hyvä. Katsotaan mitä radiosta tulee. Ollaan tultu pitkä matka, eikä tarkoitus on lopettaa. Mitä enemmän vihaatte meitä, sitä vähemmän meidät luovuttaa. Joo, todella hyvältä kuulostaa. Mikä on tosi hyvä tässä navigaattorissa, sä voit katsoa täältä, sä voit säätää basson voimakkuuden, äänen kirkkauden ja mistä kaiuttimista tulee musiikki. Keskikaiuttimesta esimerkiksi tulee nyt musiikki. Hyvin kätevä ominaisuus.
tosiaan kehuin tämän auton ajo-ominaisuuksia tuossa aikaisemmin, niin olen kyllä sitä mieltä, että toi on todella kevyt ja hyvä ajaa. Ja se mitä mä muistan oli hyvä, kun tää auto ajettiin jo Saksan liikkeestä sinne autobaanaa pitkin suoraan sinne Travemünden satamaan, niin erityisesti jäi se mieleen, että mitä myyjä sanoi oli se, että se on ihan sama ajatko tällä autoa 70 vai 160, ajotuntuma on ihan yhtä hyvä molemmissa tapauksissa. Ja mä oon kyllä ihan samaa mieltä, vaikka en ole niin kovaa vauhtia ajanut. Tää on todella hyvä tää auto ajaa. Ja mikä erityisesti oli hyvä juttu ja niin kuin todella miellytti silmää oli se, kun mä tarkistin navigaattorista keskikulutuksen ajaessani moottoriteillä mökkilleeni tonne Saloon, niin kulutus oli vain 4,9 litraa keskinopeudella 120 km tunnissa. Todella hyvä siis. Okei, vielä yksi asia tähän loppuun. Eli, jos te olette kiinnostunut ostamaan mun mopoauton, joka nyt tällä hetkellä on myynnissä, niin videon alapuolelta löytyy linkki nettimotoon ja siellä sitten näkyy lisää ja tarkempia tietoja mopoautostani. Siitä sitten vaan katsomaan. Kiitos.